Onko sun vaikea keksiä, millaisen kirjan antaisi lahjaksi? Katsoako sun läheinen koko ajan jonkun tietyn genren sarjoja tai leffoja? Jos joo, niin hyvin todennäköisesti se saattaisi tykästyä myös saman genren kirjaan. Esimerkiksi True Crime fanille voisi toimia superhyvin tää Murha perhepiirissä. Tässä kirjassa lukija pääsee itse tutkimaan samoja todisteita kuin fiktiivinen asiantuntijatiimi ja kokeilemaan, saako rikoksen selvitettyä. Onko sun läheinen tosi kiinnostunut jostain tietystä aiheesta? Jos on, niin se voisi arvostaa aiheeseen liittyvää tietokirjaa. Jos esimerkiksi sun läheinen haaveilee lääkärin ammatista tai on muuten vaan kiinnostunut lääketieteestä, niin tämä Kutsukaa traumakirurgi voisi olla sille just sopiva kirja. Tässä kirjassa tunnettu traumakirurgi Ari Leppänen muistelee uransa hätkähdyttävimpiä hetkiä. Tykkääkö sun läheinen vaan yleisesti tosi paljon kirjallisuudesta ja lukemisesta? Jos tykkää, niin kannattaa tsekata tämän vuoden kaunokirjallisuuden Finlandia-ehdokkaat. Niiden joukosta löytyy tuoreimpia ja kiinnostavimpia kotimaisia kaunokirjoja. Esimerkiksi tämä todentuntuisesti addiktion maailmasta kertova Korvaushoito on ollut tosi kehuttu. Kerro kommenteissa, millainen kirja sun mielestä on hyvä lahja.